Hyvää huomenta kaikille ja tästä se alkaa tämä lauantai. Käynnistyy tästä ja mä tästä hörpin nyt tätä kahvia ja kohta varmaan ajattelin, että lähden kauppaan katsomaan löytyykö kaupasta meidän pullot pois. Näitä pullojakin on mulla runsaasti, kun mä oon ostellut näitä tällä ostelu aika lailla. On pulloja ostellut runsaasti, niin nää pitäisi viedä kauppaan kaikki. Pullot, massit noista ja sit mä ajattelin katsoa, että löytyisikö sieltä kaupasta sitä kukkakaaliwinksejä, löytyisikö niitä kaupasta, että laittais uuniin niitä ja maistelis niitä, että olisiko niistä minkälaista kukkakaaliwinkseissä. Ja nyt mä otan tässä sitten tätä kahvia. Kahvia nytten sitten. Ja joo, puuronkin voisi tuosta vielä pyöräyttää saavupuuron, vetäisi naamariin tästä. Eiköhän tosta saa vettä. Ja sitten viimeisen. Sehän nyt tuli siitä alas, kun jokisen eväät. Tai kun ainakin tähtinä, niin viimeisen tällaisen vetäisi naamariin tosta. Eiköhän sillä jakso sitten aamua sitten. Ja niin, mä otan tosta pienen, onko mulla mitään paperia tässä. Ai niin. Mä en tiedä, onks mä tällaista kuvaa teille vielä näyttänyt sitten. Tällaista postikorttia, mikä mulle tullu. Kiitos postikortista. Saa ja pitää lukea videolla. Moi, morjesta. Niilo 22. Tässä sitä mennään kovaa vauhtia kompotsassa joulun vietossa. Lämpöä on riittänyt, eikä lumesta ole tietoakaan. On täällä hurjaa. Täällä on tää hurjaa. Onnille vietele terkkuja. Alekselle, Lauralle ja kaikille muille. Näin kun tässä oli. Tääkin tommonen kortti oli. Mä en varma, onks mä näyttänyt sen, mutta näytettiin se nyt, jos en oo näyttänyt sitä. Sitten. Joo, tosta tulee nyt kohta noin. Nämä, toi vesi, puurovesi. Ja sitten Tarttisin jonkun paperin, onkohan mulla täällä alla, vedatkaas, mä menen tonne alas, tonne, katsomaan tänne. Täällä olikin yksi paperi, joo. Nyt mulla on kynä tässä, mä katson sen, miten se nyt menikään sitten. Joo, sitten mä kirjoitan tähän yhden jutun. Sitten ketun häntä, sit mä laitan sen ketun hännän tähän, jos se on. Joo. Sitten. Noin. Nyt on sitten mut tätä sitten, niin kuin mä sanon tästä nyt tän homman. Käydään kattoon toi puurosysteemi tosta ensiksi, niin mä sitten sanon tän asian tästä sitten. Mutta tätä sitten ei. Mä poistan sen sitten saman tien, jos ei osata sitten käyttää. Jos ei osata käyttäytyä, niin se sitten lähtee, kun se lähtee kuin leppäkeihäs. Se lähtee kuin Annikin tähti sitten se homma sitten. Sitten, kun sitä viimeksi ei osattu käyttää ollenkaan.
niin se joutui, mä joudun sen pystään sitten, sen joutui sitten sen homman lopettaan sitten, niin mä kerron sen, kun mä saan tämän puurosysteemin tästä nyt tulemaan tämän puurohomman. Niin. Pistän tämän puuron tästä tulemaan. Maustumaan tämän puuron tähän näin ja kietasen tämän naaman, niin tähän ei nyt tarvii mitään muuta keittoja tai mitä, mä jätän tämän, nyt tähän tulemaan tämän puuron tästä ja kietasen tämän kohta naamariin. Ja sitten mä huuhtasin vähän naamaakin tossa, kun mä pesin hampaa, niin huuhtasin naamaa oikein runsaasti. Se jätetään nyt siihen, se jätetään nyt hetkeksi siihen oottaan. Sitten se kohta vedetään sitä naamariin. Niin, mä jätin, huutasin naamaani tossa, kun mä pesin hampaat. Niin sitten sen jälkeen, kun mä huutasin naamat, niin mä käytin tällaista. Mr. Beer. Red Form, Mouse and the Beer. Original, sen tässä lukeekin, tää on ainakin pienellä tää teksti. Tää oli tosi pienellä tää teksti tässä, mutta täytyy katsoa suurennuslasilla. Suurennuslasilla tää teksti, suomenkielinen teksti tässä. Mä katson tän suurennuslasilla tän tekstin tästä sitten. Suurennuslasilla tän tekstin katon tästä sitten. Kun mä en muuten tätä pysty kattoon, kun tää on niin pienellä tekstillä. Mullistava, jätettävä hoitoaine parralle tuo tuote poistaa epämiellyttäviä hajuja ja imeytyy nopeasti partaan, antaa paremman käsiteltävyyttä. Näytät siltä, että parta on pehmeä sekä hyvin hoidettu, kehitetty rauhoittamaan. Hoitamaan partaa sekä ihoa, edistää parempaa, tuuheampaan parran kasvua. Hillitsee villejä karvoja, korjaa kaksihaaraisia ja pehmentää karkeita karvoja. Poistaa samalla epämiellyttäviä hajuja, tekee parrasta heti tuuheamman näköisen ja auttaa kosteuttamaan sitä koko päivän. Helppokäyttöinen, paina 2-4 pumppua tuotetta kämmenelle ja levitä tasaisesti puhtaaseen pyyhekuivaan partaan 5. Viiksien ja kasvojen hiero, vaahto myös ihoon. Varoitus, vältä tuoteutumasta silmiin. Käyttöohjeen mukaisesti pidä poissa lasten ulottuvilta on tämä. Hoitaa partaa kunnolla ja tekee tuuheamman eikä tule villejä ja tekee parrasta paremman. Laitoin tätä vaahtoa. Kiitos vaan silloin meikäiselle lahjoittaneelle tästä, kun tää tuli silloin joskus. On siitä ollut aikaa, kun tää tuli. Ja mä luulin, että mikä tää on tää vesi, mikä tää neste täällä on. Niin mä luulin ensiksi, että onks tänne joku jotain tehnyt. Sitten mä haistoin tätä, mitä haisi tietynlaiselle semmoselle. Tietynlainen tuoksu oli tässä, eikä tämä haissu sellaiselle, että joku olisi, niin kuin, en nyt sano, mutta olisi joku, niin kuin tehnyt joku källin tähän, mutta tämä on ihan, kiitos tuotteesta silloin, kun joku tämmöinen lahjoitti, niin nyt mä otan tämän käyttöön ja aina suihkun jälkeen voisin laittaa tätä tähän näin, niin se auttaa koko päivän. Sitten kun aamulla kun laittaa, niin se auttaa koko päivän, niin aamulla voisi laittaa tätä sitten. Tätä partaussysteemiä. Tuleeko tuuheempi? Tuleeko meikäläisestä tommonen? Ton näköinen kuin toi Jannu on tuossa kuvassa, tommonen kapteeni, tommonen. Tuleeko meikäläisestä yhtä parrakas kuin tosta? Mut joo. Se oli siinä se, tämä tuote. Ja niin, sitä mun piti sanoa sitä asiasta, että nyt on sitten luotu toi fani sähköpostiosoite. On sitten luotu ja mä testailin sitä sähköpostiosoitetta, että se toimii, niin
Eli mä tarkistan vielä, että mikä sen sähköpostiosoitteen, joo. Eli sähköpostiosoite on sitten niin kun, jota ei sit, jos sitä käytetään väärin, että tehdään tilauksia ja tehdään kaiken muista häiriköintiä, laitetaan, käytetään sitä sähköpostia sen, kun tehdään jos sitä häiriköidään ja sillä tehdään tilauksia muuta sun paskaa ja käytetään sitä fanisähköpostia, käytetään siinä. Mä poistan sen, se lähtee aika nopeasti toi se sähköposti sitten, niin kuin edellisellekin kävi. Sitä käytettiin väärin. Kaikki Ylilaudan nyymit sitä käytti aika lailla sitä fanisähköpostia käytti aika väärin. Et jos ei osata käyttäytyä, niin se lähtee se sähköposti aika nopeasti. Ja se tää on sitten viimeinen fanisähköposti, minkä minä luon. Ja kolmatta ei sitten tule, jos ei sitä osata käyttää asianmukaisesti. Muistakaa käyttäytyä sitten. Tää pitäisi toimia sitten. Kyllä tää pitäisi niin kuin toimii. Eli sähköpostiosoite on tässä. Mä oon kertonut sen tuohon väärin. Tuohon tulee 2 tuohon perään. Eli mä kirjoitan sen tähän nyt sitten, tämän sähköpostiosoitteen näin. Noin. Noin se on nyt. Pienellä, toi on pienellä. Niilo, 22. Sitten pistettä, vaikka se ei nyt pistä, sitten pienellä tulee. Noin. Sitten siihen tulee 2, 3, 4, 5. Sitten tulee se virallinen. Eikö sitten tulee se ketun häntä? Se ketun häntä. Sitten tulee se piste. Sitten tulee se Gmail. Noin, Gmail. Ja sitten tulee se com. Noin, eli tossa on funny. Fanisähkö. Noin, fanisähköposti on tossa, eli niilo22.kosola52, sitten on ketun häntä, sitten gmail.com, niin se on sitten fanisähköposti, ja sitä pitää osata. Noin, osata käyttää. Jos ei sitä osata käyttää, sitä sähköpostia, jos sitä sähköpostia ei osata käyttää ja sitä käytetään väärin, niin kun kiusan tekemiseen, niin se lähtee se sähköposti aika lailla. Se lähtee kun leppäkeikäs, mä poistan sen sähköpostia. Sitten ei fanisähköpostia tule. Sen jälkeen sitä ei tule. Kolmatta minä en enää tee, kun sitä ensimmäistäkin käytettiin kiusaamiseen. Että se asia on näin. Ja siitä ei sitä asiasta keskustella. Osatkaa käyttäytyä. Varsinkin terveisiä Ylilaudan nyymien suuntaan, että osatkaa sitten käyttäytyä. Että ei tarvitse teidän takia sitten hävetä ja pistää sitten ja kaikki ihmettelee, minne sähköposti katosi. No piti laittaa se pois, kun Ylilaudassa ei osattu käyttäytyä. Mutta ei siitä sen enempää, sanonpahan tän nyt heti suoraan alkuun tähän videolle sitten. Näin. Mutta ei tässä nyt tähän aamuun sen kummempaa. Mä pitelen ton puuron naamariin tästä ja pistän pienen puhelun tuosta soittain, että sitten sinne kauppaan tästä lähden sitten, jos tästä hipsimään ihan tästä hetken päästä. Niin ei muuta kuin oikein mukavaa aamua kaikille. Ja nyt pitäisi olla sähköposti sitten kaikille faneille, että voi mulle sähköpostia laittaa, jos ei muuten. Jos meikäläistä ei saa puhelimitse kiinni, jos on jotain, niin sähköpostia voi laittaa. Kaikille faneille tiedoksi, vaan että nyt on sähköposti. Katsotaan. Kannattaa testata ja katsoa.
toimiiko. Kyllä se, mä oon testannut sen, että kyllä se toimii. Kyllä mä uskon, että se... Näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin... Tämmöstä. Ja sitten... Niin. Ei muuta kuin sähköpostia laittelemaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja mukavaa lauantaita kaikille. Lippu korkealla, tanko liukkaus, automaattiliitä, pitäkää toisista ne huolta ja hymyä huuleen.